sä edes ajattelit kuolla? Onko sulla joku syöpä vai? Näetkö tuon puun tuolla? No isäni istutti sen silloin, kun minä synnyin. Se alkaa olla nyt juuresta kuollut. Se täytyy kaataa. Niin se vaan menee. Ei tarvitse tautia siihen, että voimat hiipuu. Emäntä meni. Ei ole tänne jäämiselle mitään syytä. Tykkäsit mummista ihan sikana. Sijasta tykkään kyllä. No älä vaan myönnä mitään. Mitä järkeä sun on edes rakentaa mitään arkkua, jos millään ei ole mitään väliä? Miks et vaan mene tänne kuoppaan makaa? Niin. Mä kysyin rakennusvirastolta, saanko polttaa itteni tuossa pihassa. Eivät suostuneet. Hygieniamääräykset estävät. Onpa jännä, ettei rakennusvirasto lähtenyt tähän.